Niistä itse asiassa tässä on digitaalinen checklista ja että se tulee. Itse alkaa. Niin. Että se tulee tuolta näytöille. Näytöille luetaan sieltä missä. Niin. Kertoo teille lounaan. Kävisikö? Ihan tosi. Joo. Mun mielestä tuo on niin hyvää koulutusta. Oli pisteenä kiinni päälle oli tää käsinojan käyttö. Eikö se ole istunut päähän? Tosi pientä tehoa me käytettiin. Kevytkonen muutenkin. Se olisi ensimmäinen. Sitä voi oikeasti käyttää. Missä on käynyt? Anteeksi. Pamppu ei oo enää, se poistettiin. Ei, pamppu ei oo. Se poistettiin. Tämä on ainakaan perässä. Niissä ei ole mitään eroa vanhoihin. Niin, että siinä on vertikaali, horisontaali ja sitten tuo lukko. Kyllä. No on ihan sama. Eli jos me syödään ja sen jälkeen me katsotaan meidän lepari ja sitten me lähdetään kiertämään koneesta. Joo, paitsi että me ei päästä syömäänkään tuonne, koska tuo kabiini on kohta täynnä lehtimieksiä eläkeen. Missä? Syödäänkö täällä? Syödään täällä. Kukaan meille ruokaa? Se on, mun mielestä se on siellä. Mulla olisi kiire, mä voisin syödä vasta palumaan. Onko sulla kapasiteettia? Mä tiedän, että Joo, on. Mä käytän heti tätä alikosta mulla nimeä. Tää on ylös. Sekin on samanlainen. Ristinä tukea. Kalle. Punainen. Hetkinen. Tässä on tosi iso.